Mount Jotei on tulivuori Hokkaidolla Nisekossa Kutsanin kylän kupeessa. Ja se hallitseekin maisemaa 1898 metrin korkeudellaan. Se jättää kaikki muut töppyrät ympäristössä kyllä selkeästi jalkoihinsa. Prominenssiahan Joteilla on 1878 metriä, eli melkein jokainen metri, mitä mäki on korkea, niin se on kiivettävä myöskin. Mulla oli viime talvena seikkailuhenkistä porukkaa matkassa ja me päätettiin, että kiivettään Joteille. Olin siellä topissa toista kertaa ja myöskin päätettiin laskea kraateriin. Kraaterin laskeminenhan on aika monen Nisekon kävijän unelma ja me toteutettiin se viime talvena. Noin, aurinko alkaa nousee Joteen takaa. Lähdetään tänään tohon suuntaan liikkeelle. Tuossa about puolen tunnin 45 minuutin kuluttua käydään ensivettä aamupala. Pitäisi olla luvassa komea päivä tänään. Meillä on täällä boottäkkäys menossa Joteilla. Katsotaan tonne, mä käännän kameran. Siellä menee. Anne tekee latua tässä näin. Ja mä seuraan kohta perässä ja sitten tullaan kohta harjanteelle, joka on valetoppi. Sen jälkeen 150-200 metriä taitaa olla ihan oikealle huipulle ja sitten olisi laskukraateri ilmeisesti. Jos jaksaa! Muutama metri Jotein kraaterin harjalta. Ei oo paikki enää jäljellä. No niin, sitten lähdetään laskemaan kraateriin. Jaa. What's up? Sellaista. No niin, Antti. Sano nyt, että minkälaista oli laskea kraateriin? Upeeta. Upeeta. Oliko tää nyt elämän yksi parhaita hetkiä? Oli. No niin. Siisti. Tohon laitetaan kyllä nyrkki ylävitoset. Yes. En oo aikaisemmin hiihtänyt tänne kraateriin. Tulipahan sekin nähtyä ja koettua. Nyt skinnataan ylös ja sitten lähdetään afteri bisselle. Se on ansaittu. Viime talvi Nisekossa oli poikkeuksellinen. Aurinkoisia päiviä oli poikkeuksellisen paljon ja myöskin ihmisiä Joteilla oli välillä jopa ruuhkaksi asti. Mutta jos vielä jonain päivänä pääsee Nisekoon laskemaan, niin kyllä mä suosittelen käyttämään yhden päivän Joteilla käymiseen. On se kuitenkin ihan ylivertainen mäki koko seudulla. Tässä kaikki tällä erää. Katsotaan mitä ensi kerralla täällä kanavalla tapahtuu. Siihen asti, moi!